no niin. Hyvä. Sunnuntai-ilta vaan kaikille. Tässähän tätä näkyy, tätä loskoa. Ei vaan mitään muuta olisi voinut odottaa, kun tuo loskoa. Loskaa mitä loskoa. Kauppaan. Ostoksia. Tää on jollain partsikavia. Joo. Kyllä se lyhyeksi jää toi pyristely. Sitä paljon kerrottavaa. Joo. Kuntoilu edes jollain tasolla haltuu. Siinä on joku pyörä, uusi pyörä kaatunut. Joo, se täytyy ottaa kyllä. Tuo kyllä on huono pyöräilykeli. Pyörälläkin voi mennä, mutta ei tällä kelellä. Tumpaako hauskaa mennä tuonne? Voisi mennäkin tuonne toiseen kauppaan. Tämä on vähän samalla liikuntaa. Joo. Kyllä sitä liikkuminen kokonaan loppuu. Kyllä sitä menee huonoa kunto. Huonoa kunto menee. Kokeile. Semmosta lausia. Joo. Hän sanoi, että älkää todeta. Tulihan se loskakeli sieltä. Niin se vaan menee. Ei vittu kyllä pitkään matku. Mennä. Mutta illalla kun varustuskin on paljon pieni. Tai vaan tuu kipeä uudestaan.
on katoa. Pitää jopa lunsat ottaa kai. Pitää ottaa iisesti. Sitä mä en kyllä halua enää takas. Ihan järkyttävää se. Kurkkukipu ja kaikki. Oho. Jotenkin alaselkääkin. No kumma, että niinku... No joo. Tästä muuta odottaa, kun lyhdy vaan sohvalla vetää donitseja pitkin. Ilta. Joka ilta. Tästä voisi odottaa, kun... No tuhoa. Ei se auta. Kuinka? Taas päähäilemään muuta näistä. Niitä ei kyllä kannata vetää. No nyt kyllä. On kyllä sitten kaikki loppuu. Niitä alkaa nyt aloittamaan. Makaa vaan. Syö monet sieltä. Siitä ei tule mitään. Joo. Joo, mutta tuolta roskat meni pois sieltä. Näihin kuviin tunnaan.